Hyvää iltaa. Minun nimi on Ave, pelinimi on Hades ja sinä olet tervetullut takaisin seuraamaan meidän edistymistä. Pelinen, ja mitäs täällä tapahtuu? Hypnos on puhuttelus. You're late with your report, Hypnos. Mm-hmm. Again. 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 I woke up, I don't know what time it was, and I made sure that every shade had been accounted for, just like I always do, except I couldn't find my list of... Hypnos, taisit nukkua töissä. Sure, I was just getting to it, master. My list, I found it over by the lounge. It was inside, but I am not the one who put it there, no sir. So I've been making positively sure it's not been Mystistä. Blood and darkness, that's enough from you. Just see to it the ledger of the dead is up. You've done it now, Hypnos. Tänne tulee semmoisia kuolleita, jotka työskentelee pimeille voimille. How did it go, lad? You've been gone a while, for good reason, I hope. No, minä pidin pienen tauon. Meillä meni eilen niin hyvin, että minulla piti syödä ja koita kaikennäköisiä iltatoimia. Nyt on yöjakso. Mutta meillä on nyt hyvä luotto siihen, että meillä on mahdollisuus läpäistä näitä raneja. I found her again, sir. And we were able to talk some more. Well, first Sakella on tietenkin omat vastaukset, mutta... Secondly, you know what you have to do. Yes, I will. Se oli kyllä ihan turha keskustelu. Mites tää? Mate, if you don't mind, I'd love it if you told me more about your muse. No en tii. Tää on kyllä rasittava jätkä. Kattokaa nyt sitä. Never has somebody been as tender as my own. Ismo Alanko pukeutuneena naiseksi. Yet so stout just thinking on it. Mistähän taas tehty sitä jättikarvasta? Eurydice. Oh shit. Meillä koskatti sen tissiä vahingossa kyynärpäällä aikaisemmin. Olisinpa tiennyt, että se oli sinun muus. Tästä tuli äkkiä tosi kiusallista. Thank you for listening, my friend. No niin. Mitäs tää? Meillähän oli tosiaan noita tivankeja ja tamankeja vaikka kuinka paljon? Kattokaa, me saadaan 10 per ruukku jopa antelia tästä Espoon. Ehdottomasti ostamisen arvon. Saadaanko seuraavaksi 15? 15. Saman tien. Mutta ensin äkkiä tulee 100 kassa ja se vertaa, että aikaisemmin sai 5. Sitä ei yleensä vaivautunut edes hakea. Tämä auttaa kans huomattavasti. Tosin noin enimmäkseen noita kosmeettisia juttuja kyllä mitään noilla aukasta. Vähän vaikuttaa. Parempi. What? Hyvin mielenkiintoinen. Täällä on paljon parempiakin kuin tuo Darker Thirst, johon myös nyt paljon. Kannattaa ihan selvästi säästää yksilissä ainakin. Joten annetaan sen nyt on. Tämä se vaan vihti tää. Se ei enää uskalla tapella meidän oikeesti. Jep, syöpä. Ei, meistä joka kolmas kuolee siihen kuitenkin. Kupslavuk. Nice. Pleasure doing business. Nice. Meidän matka kohti 30 avainta edistyy. Onko täällä mitään kovia päivän tarjouksia? Ei oikeastaan. Ei oikeastaan. Se, että noilla juveleillä voisi ostaa uusi avainta lisää. Ei meillä nyt niitä tarvitse ostaa, sikäli tuo on kestotarjous. Eihän siinä mitään. Ambrosia me vielä kestää. Onkohan se yhteys tähän Nectariin? Mulla on aikaisemmin ollut mielessä se ajatus, mutta... Oho. Toosa oli siellä. Hei Toosa! Mihin se hävisi? Oho, lähti pois. Se oli haistelemassa jotakin siellä. Ei, lähti karko kun näki me. No me mietin, että jos se, tuota, se Ambrosia ja se Nectari, ne on vähän niinku samannäköisiä juttuja. Ikinä testattu mitä tapahtuu, jos me annetaan niinku monta. Missä se kelli nyt on taas? Otetaanpa kei, tuleeko se esille? Hei, tuuhan me löytää Reena. Wow, now get a load of what you got there, boyo. Wait, really, that's for me? Totta kai, mies. Now go enjoy it, will you? Once I finish pummeling you some more just for the sake of it. Get any
ambrosia on your body. Plop. Oh. Minä ajattelin, jos mä annetaan vaan aina lisää sille, niin jos jossain vaiheessa ei enää halua muuta kuin sitten noita isoja pulloja. Skelly, how do you know all this stuff, by the way? I mean, no offense, but you're a skeleton who just stands around. Yet you have this weapon. Mm-hmm. Hey, I know people, pal. I know people, pal. Now let's see you break somebody's bones, huh? Okay. If I must. Ekko vaan puhumaan. Pitäisiköhän tosiaan tällä keihällä pitkästä aikaa? Tämä on kyllä haastava, mutta olisiko meidän oma henkilökohtainen taitotus on ollut sen verran, että me uskallattaisi kokkauttaa? Ja niin, tässä oli tuo päivitys. Nythän mä ostan muistakin. Jatketaanhan täällä. Tämä oli kova. Sitten tuolla on muuten himmeleen. Meillä puuttuu noista perusjumaluuksista. Zeus ja Afroditen saarella. Klik-klak. Sanoo mekin Aku. Katsotaanhan mitä siellä peilissä viranne. Nyt täällä. Ei siellä mitään. Onhan se, se on ihan hassupa. Peilissä olisi Dark Forest, eli Dark Forest. Parempia palakintoja. Sekä se yrittää sanoa. Marginaalisesti parempi juttu. Mikähän meidän tilanne on? Tästä katsotaan miten näkki. Käyttäkin meidät tällä piästä elysiumia edes. Meillä ei ole sitten tarvitse mitään hiittiä ottaa. Me ollaan tällä niinku ihan... En tiedä, me saatais lisää tuota verta, mutta... Mutta tuota... Kerrotaan järjestyksessä, hitanko tuolla on väliin. Katsotaan kuinka pitkä sarja saadaan tästä tehty. Sotajakso olisi hyvä semmonen virallinen tuo. Katsotaan vielä, että tuo nautis hyvä. Tämäkin ei tietenkään päällä, mutta... Okei, okay, nyt enää... Oli pitkästä aikaa. Ei niin, mä olisin voinut kyllä ottaa sen... Vanha kunnon pöllön. No. Uncle, please accept this offering. Kylläpä se innostui kovasti yhdestä hiton mehupullosta. Mä täällä on jo tuolla nurkat tähän. My thanks, Lord Uncle Zeus. Thunder drink. Uncle. Lonesome man. I pitied him. Siellä se kuuntelee kantaa. Solidarymä. Special Lightning Bolt. Opittaisikohan mä käyttäen keihän special? Mä oon enemmänkin sitä mieltä, että mä mieluisimmin vaan huijon tällä silleen niinkö satunnaisesti. Mutta tuota vois kokeilla. Hyvä, kato. Saatiin heti ruukkuja auki, kun lähdin vaan salamoimaan tosta. Tämä oli hyvä juttu. Tällä mä aiheutetaan vielä tuhoa ja taikina. Ai niin, mä unohdin, että tuota keihästä olisi mennyt päivittää vielä siellä veden välissä. No ei se mitään, päivitetään jotta asettamista mä ihan kunnolla tykään. Me ei ole varmaan niihin hanskoihin esimerkiksi vielä pultattu yhtään mitään. Me saadaan niistä kyllä semmoset veitikat, että... Oh, heti leka. Nyt tarvii tapahtua. Me ei ole opittu tätä vielä edes käyttää kunnolla, kun me saadaan tää joku siunta. Okei, täytyy muistaa, että meillä on perusyökkäyksessä jo tuo salana. Mutta jos me saadaan siihen joku kovis juttu, mikä tekee salamia. Eikö meillä on sellainen dashissa se salami? Unohtakaa sittenkin. Unohtakaa. Te varmaan jo muistittekin, minä unohdin. Mut se... Mikähän tuossa oli se juttu? Tää äkkiä kahtoo, koska se tekee, että extra damaa käytetty. After special... Postrus bonus damage. Seuraavat 4 hyökkäystä tai kästiä on plus 50 plus. Asia hyvä. Dash strike. Tämä on aika kovaa kyllä. Tämä vaikuttaa aika kovalta. Special damage arvo. Tämäkin mä oon tykännyt aina tästä. Oh, quick spin. Oppisikohan tätä käyttöä? Te tiedätte, että mulla on mentävä tähän. Let's go forever. Dash on kyllä nyt lyhyt, mutta ei tehdä, että kahtokaa mikä hito on.
Weapon fit for a guard. Pistettiin kolmattisessa samassa. Mä tykkään nää kertoimista, koska ne on puhtaita kertoimia. Joten kolme iskusarja. Jos me päivitetään meidän perushyökkäystä vaikka 50%, jokainen näistä kolmesta lyönnistä tekee 50% enemmän. Niin tämmöisessä hyökkäyksessä ne osuu samaan kohteeseen ja parassa tapauksessa usein useampaankin kohteeseen. Joo, me saadaan hyviä kerrannaisvaikutuksia aika. Ja ne on semmosia juttuja, mitä on niinku hankala sössiä, jos ei tunne kaikkia nyansseja. Ne on niinku raaksaa vahinkoa vähän. Ei välttämättä se hienosti noin tapaa pelata, mutta jos se riittää voitto, niin se on peli. Plus, tärkeintä se, että se on hauska peli. Pelaat. Without pleasure, there's no treasure. Voisi sanoa. En tiedä. Ehkä ei kannata se. Ajat lamiasta mä kyllä yleensä tykään, että se on halapa. Meillä on hirveästi nyt tässä tarvetta, mutta ei se haittaa. En tiedä, säästellään ihan rahaa. Pomp haua. Onko meillä edes mitään päivittää? Oh no no. Just olin sanomassa, että pitää muistaa tuo, että kun ne tuota on panssaroitu, niin nehän syöksyy läpi niistä hyökkäyksistä. Aika kova damage bonus. Kova damage bonus. Aika lähellä pitää olla, että tuo... Miten se välillä? No niin, se vissiin randomilla lyö vaan johonkin silloin sinne. Oikea vihollista. Katsotaan vähän täällä, yritetään levittää meidän pakka. Tästä syystä tuo kuulosti likaasta. Varmaan sen takia kuin minä sanoin, se ihan se muuta. Minun mieleen. Oho, näyttäkö? Vesi on. Tämä on hyvää, mutta kyllä mäkin tästä attack critical, 15% critical. Plus flattia attack damagea kivasti lisää. Sitten mä otetaan vielä tuotosta matka. Tätä pikku sakkaa me ei tarvita oikeesti. Tästä tää. Lisää horre. The river Styx flows infamously. Shades reside forever. And Duke Nukem forever as well. Jos meitä nyt luoja siunaa, eli Jumala Atene tässä tapauksessa, niin meitä tuota saattaa odottaa dash defletti tässä huoneessa. Divine dash is covers my ass. Tänne mä käyn ihan niinku Big Papa. I like it when you call me Big Papa. I'd rather you call me Big Papa. I've such a list upon Olympus here. Seven of prophecies. Tuo ison viuhkahyökkäyksen kanssa, niin tämä deflektikin olisi kyllä kovaa ensin puolella. Koska ei ole dash deflektiä, niin mikäänlainen niin taitaa olla. Replace deadly strike, minkä takia? Enhän mä sitten ehkä. Fuck. Tämä onkin huono deal. Huono synergiahan se sitten on. Haista sitten, mitä kerki. No the holy shit. Your wisdom guide me. Mutta jos olisi tullut toisessa järjestyksessä, niin mä olisin ottanut ne varmaan sitten toisinpäin. Ei siinä mitään väliä. Mennään sillä, mitä meillä on annettu siinä järjestyksessä, kun ne on annettu. Ja katsokaa nyt näitä tripla-iskuja. Tää vaan malta pysyä tuolla. Tää on nyt törkeä kantama. Me jotenkin henkisesti on edelleen miekassa koko ajan. Vaikka meillä on keihäs. Täällä on oikeesti niinku tänne kirjaimisyyt tänne. Ja se on niinku tästäkin tuu käytävää yli. Kevyesti. Me saatiin nyt tosiaan autit täyteen noista. Kerätään vähän näitä. Jos me saadaan ostaa tuo uudet verhot jossain vaiheessa, niin se on ihan huippu juttu.
Tuo oli mun mokaa. Mun ohje, että meillä on lyhyempi tuo dash. Ei hän riitä kantamaan samalla tavalla kuin lentää. Rotattuissa olevia asioita. Kyllä tää silti liikkuu ihan. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. I'll take your diamonds. I'll take your coins. I'll take your daughters. And I'll take your boys. Jos meikä tekis peliin, niin siinä olisi tommonen biisi. Me matkalla kohti 30 avainta. Muistetaan se. Meillä pitää monia pitkään tähtäimen tavoitteita toteuttaa. Sekä tämän hahmon kannalta, sekä minun itselleni. Mutta myös lyhyen tähtäimen. No ne on jotenkin ränikohtaiset on lyhyemmät tähtäimen juttuja, mutta kerätään näitä. Kerätään timantteja, juveleita, javeleita. Otetaan vähän valinnanvaraa tähän kohti. Tää on hyvä kohta, missä ottaa niitä. Katsokaa. Noni. Salaamalla hajoutin. Mistä se oli tyylikästä. Oh hei! En pidä huonona. Tällä on monia aika ihan meheviä damage-juttuja. Uusi special doom, ei huono. Mä oon kyllä heitelty tosi vähän. Se on se dash roikki, niin vähän niinku ottanut sen. Oh. Tykisko. Mut hei. No tästä tykätty aikaisemmin. This is my fight. My fight, my fight, my problems. It's my fight. Meillä olisi varaa ostaa nuo ranskikset ja tuo rulla, mutta nyt ei rulla kepaa päällä tänne. Alektu, eikä se sama. Katsohan meikki, sä... Täältä jät rakastaa, mitä ihan tärjää. Tuleeko ne jossain kohti kaikki kerran? Ei sillä, että se olisi mikään fantasia juttu, mutta... Kolme siskoa kerrallaan. Kaikki on tiedätte kyllä missä. Jaa. Vieläköhän visulahti on olemassa. Mutta tuot, se oli joku ysäri juttu. Risulahti ainakin elää edelleen. Ikävä kyllä, pakko myöntää. Se on asia, mikä jäi vähän räästä. Oli paska kesä ja oli kaikennäköistä paskaa. Nyt minulla on uudet striimivalmiudet ja kaikki vähän uutta energiaa pikkuhiljaa. Ja kunhan saa enimpiä hommia vielä pois alta, niin voin kuvitella ehkä minun aivokopaiset, että saattaa riittää jatkaa sitä. Hommahan on vaan niin, että se on niin massiivinen projekti, että pitkään jälkeen siihen työläs palata. Sen takia täytyy varata sitä paljon henkistä kapasiteettia. Mut kyllä se siitä. Rimmoldi on aika tuttu peli. Mulla on satoja tunteisiin. Ja ei siinä tässä ole mitään hulluja muutoksia tullut tässä välillä. Mut kaikki aikanaan. Nyt palataan haarasta niin, että hippulat vinkkuu. Tuo meni vähän niinku ajatuksissa melkein tuo taistelu. Tuo meikon noista luonnollisestikin helpoin noista siskoista, enkä tarkoita sillä tavalla. Tällä mistä minä niin. Mutta en mä silti tarkoita sillä tavalla. Meillä on uusi tämä. Thunder Trinket. Miks? Mut siis. Pitäisiköhän kokeilla tällä? Pitäisiköhän kokeilla tällä, että sais sen defektin? Tekis mieli. Jos minulla tekee mieli, niin silloin minulla on siihen oikein. Hassutellaan vähän se. Hassutellaan. Enpä usko. Proceed! Minä pidän hyvänä tässä kohtaa. Kohan nyt aika ottaa vähän appelsiinia. Cheers. Now we're getting somewhere. For my peers. Sori, että nieleskelen tässä, mutta en uskalla liikkua, kun on niin täydellinen valo tällä hetkellä.
tiedän, ettei oo, mutta... Mut se oli semmonen niinku... Onko tää peli jäänyt vieläkin kovalle? Varsinkin nyt kun on yö lähetys taas ja puhun tälleen rauhallisesti, niin... Niin ei se pitäis hirveänä vaikuttaa, mulla on siinä kompurrat paukkuun, että se on ihan sama vaikka mä kuiskaisin, että kuulette sen yhtä hyvin. Vai mitä? Onko tämä minun teoria oikea? En itse kuule yhtään, koska mulla on vastaamelon kuulokkeet ja tämän pelin jäänyt on ihan saatana iso. Mutta on itse mielenkiintoista nähdä, että kuuluuko tuosta nyt. Sitten jälkikähmässä. Bonus dash voisi olla nyt ihan jees. Mä mietin jopa tuota hypersprintiä, en tiedä miksi mä mietin sitä. Mutta olisiko tämä varmaan? Mitä? Meillä on 3 sekuntia ja tämä nostaa sen 2.7. Et ole ihan tosissaan. Plus että mä saan tästä niinku joka dashilla niin myös tuo salaan. Vähän hämää välillä tuolta, kuinka kauas syöksähtää. Mennään tänne. Mä olen viimeksikin aika hyvä tää taktiikka, mä tykkään tästä. Koska rahalla me saadaan tuota lisää healthia joka tapauksessa sitten jos sitä vaan tulee vastaan. Ai, sehän oli. Vanha kunnon kuoli. Kalma. Ollaankohan me nyt Kalma kunnossa? En tiedä, okei. Okay. Missä niitä on? Huijaa, kun piilottaa meitä. Ei muuten pärii. Mutta ei se pärinyt viimeksi sitkeä. Ymmärrän hyvin sikeä. Ymmärrän paineet. Niitä panssareita ei hirveän tietenkään kannattaisi läikytellä, kun tuota panna kertaiskusta, vaikka ne olisi panssareita ja me ei. Mut hei, ei se huonosti mennä. Mä kuitenkin tuplattiin se, mitä se laittaa. I'm still running for president. I'm searching for my mother. Sä oot löytänyt sen jo ainakin 4 jaksoa sitten. 6 jaksoa, viikko sitten, tiedäkö? Taas tämä peli perseiden on. Nyt se deflektii helvetti. Siihen Hydraan olisi kiva saada se deflektii. Niin kuin sulla joskus aikaisemminkin nähtiin, että... Me ei oikein saada sitä, mitä tapahtuu. Mutta silloin saattaa olla, että mä tuota... Palasin uutta peliä ja ensiksi jossain. Varsinkin tuo meidän dash on nyt tommonen ihmeellinen. Se olisi mukava, että se olisi vähän ekstra turvaa siihen sen käyttöön. Niin kyllä tää tietty mä tykkään nyt siitä. Oi että! Tuota mä edes tarkoitan. Lyhyt dash, mä oon tässä suoraan noihin vaaroihin. Ai niin, mä voin silti käyttää varmaan tätä dashhamsia. Mitäkään ne roleimassa. Sitten mä saan myös sen ekstra. Tiettäkö mitä? Meikä on ehkä rakkain pelaaja koko maailmassa. Ensimmäinen ihminen ikinä, joka keksity. Mikä exploit. Varmasti seuraavassa patchissa on paikka. Sitten mä voin kyllä tehdä niitä salaamia, mutta täytyy siis tasapainotella sopivasti. Tarina opetettu. Täällä pääsee tuohon heittämiseen, kun luu kyllä vähän aikaa. Että sillä ei ihan varma paikasta niihin hiippailla, mutta... Well, shit. Mennään täällä. Tuosta sen ojien ylittämiseen täällä. Miks näyttää? Ihan se. Perse. YouTube again. Kumpi näistä on bono? Onko se tämä aika kivettä? Voi että. Vai se aika murska? Oh no.
Ei hitto. Tuttu tosissaan. Kyllä se on pitkä tuo etänsä. Tuo on vähän hämäävä, mutta... Oh. Että tosissaan. Tää oli kolmas jo, Athena. Jotkut runit on kirottuja. Ne deflect attacks, mutta millä? Millä? Tähän olisi kyllä maailman turhilla, että deflecti, kun tää on niin hias. Ja se ei... Ja se vettä kättä taakse ennen kuin tuota. It's you or me, fishies. Noniin, nyt pois sieltä eestä. Pois eestä. Mä eikö valaamiin. Kahtokee vaan. Kahtokee. Emme enää tuohon halapa. Tiedät, että se ikkuna on niin iso, että ei ole mitään syytä pettää ennen kuin se on. Saitte nyt liian ussi. Ja niin, siinä on säkeinen niin, että sitä mä tiedän, että sillä on se bullshipaa. Noniin, me muistetaan tässä juttuja. Me muistetaan, kaikki muistetaan. Ja sitten vain suistetaan. Eikä kannattaa tuonne laittaa sitä. Mutta jos laittaa, niin kannattaa päästä tuonne ääneen. No. Hyvä tuon hämäämiseen, jos ei muuta. Oh, no, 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 no. Aatomiehet. Aatomiehet taas aatoinen. Kyllä yksi. Aatomies, aatoinen. Vähän liian herkästi tulee heitettyä tuonne Jordaanen tuo. Ai se, että käyttää tätä teleporttiteknologiaa. Tää on meille tuntematon. Mikä toi sininen asia on? Mitä kumma täällä tapahtuu? Ai niin, mulla on tuo. Aboom. Mitä tämä on? Onks tuossa sininen viiva? Tää on täysin tämmönen. Onko tässä joku juoksu? Joo. Voitettiinko me jotain? Mhm. Don't get chance. Move speed. Kyllä te tiedätte. Varsinkin kun meidän dash on vähän rajoittunut, niin me saamme pikkusen liikkuvuutta takaisin. Sitten pomea vai? Oo, kyllähän me nyt halutaan käydä vähän naisissa. Naisen hymy ja kaunis ääni, niin... Mikä ei kannusta miestä paremmin jatkamaan tehtävässä. Hei Han. Mhm. Sulla on vähän juurikasvu näkyy. Asia. Orpo on sun tuttu kaveri. Se sanoo, että sä oot sen muse. Tiedethän semmonen brittiläinen. Siinä on semmonen huono hampainen laale. Matt Damon. Tää kiitaria ja tekee semmoista popki. Mut semmoista hyvää popki. Vähän psykeellistä. Muse. Look, I didn't mean to upset you. Sä voit olla aika porsupinen puu. Alright. Onko meillä oikeesti nyt buuneja, mitä me halutaan ennenkin päivittää? Attack damage kyllä. Rift damage. Totta kai me halutaan päivittää puuneja. Puunithan on huippu. Kaikki puunit on huippuja. Mutta me halutaan myös... Leveleitä ja otetaan myös tuota, otetaan tämä, isoin riski, mutta ison palkin. Thunder Dash, Holy Shield. Molemmat oli hyviä. Holy Shield nousi. Kovinkin demake. Mikkinen. No, miten tämä ei tuolla? Mä et tänne ylö. Joo, mulla on mukaan vasen ennen toimikunnan. Alright. Eli se oli varmasti tuo. Ei tämä, vaan tuo tämä. Kauppa. Miksi ei? Meillä on ihan hyvä. Pieni jumihetki. Tuo on aina lumoosi, mutta ihan selvä.
Onko paljon kaikkia keltaista? Mälliä ja ralli. Karonke tykkää. Puutelee tuolta reunalta. No mitä se suus? Nephew! By my divine authority! Ahaa! Mielenkiintoista. Kaksi tämmöstä aika väkevää hahmoa. Revenge effect summons. Auto-revenge rate 3 sekuntia. Hyvin mielenkiintoista. Hyvin mielenkiintoista. Hyvin mielenkiintoista. Ei sillä tehdä kaikki olisi hyviä, mutta... Tämä on liian mielenkiintoinen passataksemme. Nyt on valitettavasti mentävä tuolla, mutta meillä on yksi raha. Deadly Strike, eikö se ole se perus? Oli. Hyvä. Pari pistettä lisää damage. Pari pointtia. Siihen ei olisi ajatellut se tason nosto tai se rariiti, mutta ei se oppakolle. Hyödynnetään sitä mitä meillä on. Meillä on sirkkeli esimerkiksi. Ja sen lisäksi meillä on Dash Track, joka on jo 3 kertaa, eli meillä on Dash Track. Tuohon aika näitä jää seisoskelemaan, se on kyllä vanha kansanviisi. Ai niin, tämä on nyt tämä, joka pistelee niitä munia tulee. Alright, alright, alright. Munia, munia vaan. Anakalla. Onhan sinne mitään. Siinä oli yksi muna taas, minkä minä missasin. Sitten kun ei estä Dash Deflectia vielä. Hei, nyt se, mä näen sen munan. Siinä on jonkinnäköinen munakello myös. Vittu, tuon alta on kalapäjähtiä tuolla pois. Tämä ei ottaa sen verran ennakkota ehkä. Täytyy vähän bullrushia muistaa käyttää väliin. Se lähtee hitaasti, mutta se etenee nopeasti, joten se on hyvä. Hyvä. Tykkään tästä, tämä menee kivasti. Vähän osuu mieltä välistä, mutta se on myös oppimiskokemuksen osa. Oi hitto. Aliarvioin tuon pitkuun. En hydrovanto hyökkäys. Onneksi kun meillä ei sitä dashia, niin tämä sopiikin paremmin tää muna jähti merkkyys. Joo, oli pieni tietysti sohimis. Sohimisen vikkaa vähän oli, niin kuin olisi hankeen kussa. Mutta tuolla, eipä siinä mitään. Eikä siinä ollut kuin pikku darkmessi pompsit meillä kiinni. Ei edes timanttia tippunut. Ei tuommoisesta suorituksesta kyllä hävettäisi, jos olisi annettu. Jaattia tulee enemmän kuin mitä meinaa mahtuu palaa. Mitä olisi mahtunut edes nollasta sattua. Mikäs on seuraava juttu sitten? Ei ole saatu sitä deflektiä. Mä oon pettänyt minut kyllä jo katkerasta kitkerästä. Ai niin, meillä oli tämä juttu. Tämä voisi semmoista monennäköistä aterin lykkimistä estää ja ehkäistä. Tätä kun pievittelisi vielä. Mietitäpä, me mennään Elysioniin. Ja sitten meillä on 3 Deathrifiancea, eli tämä hammas ei oikein näkyään houkuttele. Tämä sen sijaan, niin otetaan Life Totaliin. Pistetäänpä se nyt päälle, ja päivitetään siitä. Koska se on prosentti. Tai se ei ole prosentti, vaan se on... vaikuttaa prosentteihin sitten, jos meillä tulee muita juttuja. Hom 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 Sapiens. Attack damage, rift damage, bot damage. Mikähän me pidetään nämä? Mikähän me pidetään? Mikähän me jatketaan huomenna, eikö niin? Tässä jakso näyttää kello. 34. Ja tää on vähän lyhempi. Se on ihan hyvä. Pidetään tässä vaiheessa vielä niin minun pari lyhyt. Sitten kun saadaan pikkusen vielä joutusammiksi tämä homma, niin voin vettää semmosia... En tiedä, kumman takia. Katsotteko mieluummin aina 50 minuutin jakso, vaan 2,5 jakso. Ei se nyt ihan noin se matikka tuohon. Eiköhän me jossain vaiheessa ruveta saamaan semmoseen 3 vartin jaksoja, niin aina Runeeper jakso.
Mut siihen asti tykätkää, kommentoikaa, jättäkää kirjepostia ja pullopostia ja pullo kuono delfiini ja tavallinen delfiini myös, jos mahtuu vielä. Ei muuta kuin hommis hommi.